kotien päähän. Jäin vehjettä katselemaan. Näin kun isäni pellolla hammasta purren huudatti traktoriaan. Sitä katselin sekavin tuntein, minä junttien lapsista juntein. Kun Valameetin valitustienoon täytti hän pehmensi perunamaan. Minä olin kyntäjän poika, lähes farmari siis itsekin. Vielä kyntäisin syvemmältä kuin muut, vielä isänikin paremmin. Nukahdin navetan varjoon, unen apulannan katkuisen näin. Näin kyntäjän kaistapäisen ja hurjan syöksyvän.